Tervetuloa tutustumaan meidän XXL-mökkiin. Täältä löytyy WC-tilat, sitten tässä on keittiö, sitten on oleskelutilat ja makutilat on sitten tuolla perällä. Ja tämähän on tosiaan verrattuna noihin meidän muihin malleihin, niin tää on syvempi, eli tässä on tähän suuntaan kasvatettu tätä vaunumökkiä ja tää on harjakattonen. Mitäs muuta? Isot ikkunat tässä on ulos, hyvät näkymät. Tänne saa takaat ja pumput ja kaikki systeemit, että ihan täysin asuttava. Ja tästähän löytyy kahta eri versiosaunalle, eli toinen on käynti tästä sisäpuolelta ja sitten tässä versiossa se on tuolta ulkopuolelta. Että jos ei halua puukiuasta, niin löytyy myös sähkökiukaalla tämmöisiä lauteet täällä ja vesisäiliöt. Täältä saa vettä sitten, lämmintä vettä sekoiteltua ja avattava tuuletusikkuna. Saa sitten täältä lisää happea, jos tarvii.